No niin, tervehdys täältä meikäläiseltä. Tässä on nyt torstai ja 1. päivä elokuuta jo sitten, ja tässä kotosalla olen nyt touhunut nyt aamupäivällä. Laittanut tässä vähän tätä keittiötä kuntoon, niin kuin näkyy. Siellä tiskipöytä on melkein vahattu, ja niin ihan sen takia, että kun lähtee reissuun, niin on oikeastaan aika kiva putsata välillä tää ennen lähtöä jo paikat kuntoon. Sitten on kiva tulla reissusta, kun ei tarvitse tulla sinne astianröykkiöiden keskelle keittiöä, vaan nyt kun kaikki on kunnossa, niin on kiva sitten tulla. Että se on oikeastaan yksi osa sitä matkaa jo, kun laittaa huusolin siihen kuntoon, että on kiva tulla kotiin. Ja tuolla nyt kuuluu jo porinat, kun astianpesukone siellä ottaa vettä. Ja tällä tavalla nyt sitten valmistaudun tässä matkaan. Mä olen tässä pakkailu tavaroita. Ja vaimo pakkasi jo eilen, hän lähti jo eilen Helsinkiin, ja tuossahan niitä sisälaukkuja sängyn päällä nyt sitten on. Ja vaimolla onkin jo kaikki pakattu, että nyt mun täytyy vaan katsoa, mitä mä otan mukaan vielä. Ja nyt on vähän sateinen keli, niin mä luulen, että saa vetää oikeastaan sadekammat heti päälle, kun lähtee liikenteeseen. Tuossa iltapäivällä muutaman tunnin päästä olisi tarkoitus lähteä ajaa ensin Helsinkiin, ollaan siinä yötä. Ja sitten huomenna aamulla, eli 2. päivä elokuuta, lähtee sitten Eckerölainin laiva tuolta mikä Länsisatama se on. Niin sieltä sitten kohti Tallinnaa, ja huomenna ajetaan sitten tonne Pärnyyn, ja siellä ollaan sitten se perjantai- ja lauantai välinen yö, ja sitten lauantaina vetään sinne tapahtumapaikalle Jyrmälaan ja siihen lähelle semmoiselle leirintäalueelle ihan meren rannalle. Ollaan siellä sitten sunnuntai, ja sitten vetään maanantaina taas kotiin. Ollaan ensin Pärnussa yötä, sunnuntain ja maanantai välinen yö, ja maanantaina sitten Tallinnan ja iltalaivalla sitten takaisin Helsinkiin, ollaan sitten tiistai ja maanantain ja tiistaina. Siinä mäkin olen puolen yön maissa varmaan kotona sitten jo, kun menee matkoihin pari tuntia Helsingistä ensinnäkin. Ja tämmöiselle reissulle ollaan tässä menossa, ja se on CMA Latvia järjestämä Night Run -tapahtuma, ja tässä sitä nyt sitten pakkaillaan todella. Pakkaamisesta hei sen verran, tässä voisi jutella, tällä kun moottoripyörällä lähtee, mulla on vaimo on tosi huima pakkaaja, ja naurankin aina, että kun mä pakkaan esimerkiksi matkalaukun matkaa varten, niin vaimo tulee katsoa, ei noin, ja hän saa 2 kertaa enemmän tavaraa siihen kuin minä. Mutta ensinnäkin sampo mä teen tälle, että mulla on tällainen pikkunen pullo. Se näyttää tosi aika isolle, mutta se on tällainen pieni pullo. Se menee oikein kivasti sitten tonne sitten beautyboxiin niin sanotusti. Ja sitten kaikki on vähän tästä pientä, niin kuin huomaat. Sitten mahtuu pieneen tilaan. Näitä kannattaa miettiä, kun lähtee reissuun. Ja tuossa on tuon korvatulpat ja sitten hammastahna ja pieni hammasharja. Ja niillä pärjää ihan kivasti. Ja sitten mä otin mun kissan mukaan. Joo, mä en kauheasti kissoista hirveästi välitä, mutta tästä mä välitän. Tämä on joskus ihan tarpeellinen, kun nukkuu jossakin paikassa, ei saa verhoja kiinni, on valossa, ja sitten niin mä tahon aina nukkua huonosti silloin, niin mun pitää ottaa tämmöinen mustanaamiokissa mukaan. Tää on vähän semmoinen vitsi. Lapset osti mulle tämän kerran, vai olikaan se vaimo, kun mä käytän näitä, niin tää on hyvä juttu. Sitten jos tarvii niin jotain lääkkeitä tai jotain muita vitamiineja, niin sitten voi olla tämmöinen pikkuinen olla hyvä, mihin voi sitten kerätä sitten se matkan tarpeet. Mutta sitten tulee tämä taitolaji, tämän sisälaukun pakkaaminen, kun miten mä saan näkyviä. Niin tässäkin vaimo on mestari
Mä laitoin nyt tässä vähän eri tavalla näitä päälle, mutta meillä on ollut aina se tyyli, tai hän on ottanut sen tyylin, että laitetaan rullalle vaatteet. Mullakin on täällä nyt, jos mä saan näkyviin, niin mulla on paidat täällä tälleen rullalla, ja sitten kun ne laittaa tolleen poikittain tuohon laukkuun, niin sitten täällä on selkeästi toinen tila sitten täällä niin kuin muille niin kuin tavaroille. Sukkia otin tuossa ja simmarit on, ja tuolla on semmoinen kevyt pyyhe, kannattaa ottaa mitään kauhean paksua flanellipyyhettä, mulla on tommonen pikkunen pyyhe tuolla mukana, semmoinen aika kevyt, ja sitten on yhdet bokserit lisänä. Ja kun nämä hyvin tälleen viksusti pakkaa, niin mahtuu aika paljon. Mulla on vieläkin täällä tilaa vaikka kuinka paljon tässä. Niin tää on semmoinen pieni taitolaji. No sitten mulla on perälaukkuun, mulla on tämmöinen sisäkassi kans. Ja tässä laitettiin sillä tavalla, että täällä on sadevehkeet. Meidän molempien sadevehkeet on täällä pussissa. Ja kun ne on tässä hyvin molemmat samassa, ja ne kun on täällä perälaukussa, niin ne saa siitä sitten hyvin otettua aina. No sitten mulla on GoPro-kamera mukana pari kappaletta, niin mä laitoin tänne perälaukkuun niitä, niin sieltä niitä voi se tarpeen vaatii, jos ottaa. Sitten mulla on vähän lämmintä, tommonen fleece-puseron tyyppinen, vähän sinne, sitten se on helppo lisätä tuolta, jos tulee viileen, niin ei tarvitse penkoa kaikkia sivulaukkuja. Ne on tässä niin kuin saatavilla. Et kaikki semmoinen, mitä mahdollisesti matkan aikana tarvii siinä ajon välissä kaivella tai muuta. Ja samoin sitten mulla on täällä mä oikein tulostin paperiversiot meidän majoituspaikoista ja tämmöistä pari kynää ja tämmöistä tässä sitten päällä tässä lokerossa. Et tällä tavalla meikäläiset niin kuin valmistautuu sitten matkalle. Mä ajattelin, että mä otan, tää on vähän nyt ollut, mitä mä oon miettinyt, mikä olisi viisasta, niin kun puhuttiin vähän, että laittaisi ajofarkut vaan jalkaan ja sitten sadevehkeet siihen. Sitten jos se tarvii, niin on helppo vetää päälle. Mutta täytyy nyt katsoa vähän. Nyt siellä taas aurinko paistaa, että tarviiko niitä sadevehkeitä nyt sitten tähän saumaan. Mutta täytyy miettiä tuo housutilanne vielä. On mulla tuolla ihan oikeat ajohousutkin sitten. Mutta mietitään sitä. No eipä tässä muuta. Pieni tankkilaukku mulla on, joka tulee tankin päälle. Tähän voi laittaa jotain kännykkää ja muuta pientä tilpehööriä sitten, mitä tarvitsee. Ja karttojahan ei oikeastaan kauheasti enää ole. Että mä saan tämän puhelimen sitten moottoripyörää kiinni ja Google Mapsit sun muut näkyvää siitä. No joo, tässähän tää oikeastaan on nyt tää pakkausjuttu. Niin jatkan tästä tätä hommaa vielä ja palataan asiaan. Moi moi! No niin, tässä ollaan nyt sitten pyörän luona. Otetaan se huppu pois päältä. Katsotaan miten tää katselee tää minun juhta. Sieltähän se tuli. No niin, laitetaan noin. Mulla on tämmöiset sisälaukut, nämä on tosi kätevät kätevät täällä. Saa perälaukkuukin tänne sisälaukun. Siihen on hyvä laittaa tavaraa. Se on helppo sitten pakata kotona ja sisällä ja sitten muuta kuin heittää tonne kyytiin sen sitten. Ja loksauttaa
kannen kiinni, niin siellä ne tavarat menee. Joo, mulla on tässä vähän näitä varusteita. Tässä on tuommoista renkaanpaikkausainetta mukana. Sitten mulla on tuollainen pieni moottoripyöräinen ensiapulaukku. Nämä pitäisi kyllä vähän päivittää näitä. Mä en ole tätä päivittänyt aikoihin, mutta kulkee nyt täällä kuitenkin mukana. Toivottavasti ei näitä tarvi. Sitten mulla on tommonen lukko, jos tarvii. Voi laittaa kypärän tuohon tai jotakin kiinni. Se on aika pitkä. Kylläkin, mutta se nyt kulkee tuossa mukana. Sitten jos tarvii laittaa tonne jotain kiinni tuohon takaritsille, eli tuohon tavaratelineelle, tuohon laukun päälle, niin on hämähäkkiäkin siinä. Että tässä on vähän tätä takaboksin tavaraa sitten. Sitten laitetaan tuonne sivulaukkuun emännän tavarat. Noin se loksahtaa siitä auki ja laitetaan tonne. Ja tässä pääsee taas tää sisälaukku hyvin niin kuin oikeuksiinsa. Sitä vaan heitetään sinne. Tämä on vähän nyt yhdellä kädellä laittaa. Pitää tätä kameraa tässä. Niin siellä, sinne se menee ja sitten laitetaan boksi kiinni. Niin noin, ja vain pois. Siellä. Siellä on emännän tavarat. Sitten mulla on tossa toi tankkilaukkukin. Ehkä mä senkin nyt. Mä en tiedä ihan varmaan päälle tarviiko tätä, mutta noin. Noin ja sitten tuonne loksautetaan se. Jos loksautetaan yhdellä kädellä. No niin, come on. No. No johan ei huoli mennä. Nyt meni. Yrittänyt tää ei laiteta. Ja siinähän se sitten on. En tiedä tarviikona sitä, mutta katsotaan. Nyt mä löydän siihen jotain tarpeellista vielä. Semmosta. Siinähän se nyt alkaa minun laukkua vaille olemaan. Tonne laitan sen minun sisälaukun vielä. Tossa mulla on sitten päällä tällainen teline. Mä saan siihen GoPro-kameran kuvaamaan taaksepäin. Sitten kun kuvaa ja noihin uusiin kaatumarautoihin, niin mä saan sitten niihin kiinnitettyä kameran. Vähän saa erilaisia kuvakulmia sitten, kun kuvailee. Ja yksi mulla on sitten kypärässä, niin tulee vähän joka suuntaan. Ja kännykällä voi kuvata sitten tosta vaikka kuljettajaa itseään, kun tuohon laitetaan sitten kännykkä kiinni. Silleen tässä on nyt valmistauduttu niin kuin reissuun lähtöön.